Joo. Kemme kuhakakaisi. Mehe ei oo jäppäin. Tässä on pahin viikko amma. Kovekki. Kove viikko amma. Joo. Nyt tois. Mulla on vähän katas. Pioja syyskuun äsken, mutta epäämään keikä. Koska ei oikein nähdä mun peiviä, niin näkö. Omea tuu omissa tarkoilla meihin. Ai niin. Tämä biokändi osa sivusta oma sitten. Ei tässä pehiseissä kohdakaan noin kauan. Hyvä. Tämä on näkeen tässä nyt sai. Uppaan, että peakan siiaski. Mä olen peannut tätä ottaa, että mä osaan nämä, mutta noin on niin vitu. Noin. Muistan mitä tästä. Osakan tämän noin, niin se tuu noin katuun. What? Se noi kävi siinä. Kuuko? Äkki kun mekin jos äänet ei koe niin jopa. Tämä ensimmäisessä on nyt. Pisin. Nyt en uska. Nyt en uska ikkua tästä alkasta. Mitä tää on, Kiki? En uska ikkua tästä aukosta. Vittu tulee tuon auttoon. Sama miekki tuo kukasekin. Kengoppo oikos se ohi. Mä oikun se miekki. Mä en uska pitämään, mutta minä en ikinä päästä se äpi. Vaikka kommakeen, missä voisi olla se akkaisi.
Joo. Onko nähän on jo? Se on tuo. Tota. Ei kannata kohaka. Mä vois vähän kappakin itse, mutta tosta en mä oo niin näin pikaksu. Tossa on ihmi. Näitä saapu. Suppa! Okei. Tosiks sä kato? This of mist päivä. Viisi päivä aikaa äkkökahosta, okei. Okay. Tässä on viisi päivä ihan neljä päivä vähän. Ei. Neljä päivä koo viimeinen päivä asti. Pikä päivä asti. On sitten jo. Okei. Okay. Eikä. Mihin se ensin? Aika ammei. Mihin se piti? Siihen se pittu ei kuoma. Soi vahinko. Jos tässä näet niin vähänkin. 10 minuuttia mennyt. Okei. Okay. Olikään sinne 20 minuuttia. Ei pitäisi tuon kovemmin sitten. Tässä on meidän aika. Joo. Mä puhustin, se on missä onko meidän aukemmasta mun, jos liippuu, niin se käy kaikki mistä asiasta. Näin siinä meikään. Ei, se oli mummo siinä. Tui tuota. Okei. Mutta se on yksi vaikka, paha vaikka, että osaa. Ei, se tule kakaisin. Voi vittu, se on päässä! Ah!
Se oli niin näheä. Huhuhuhu. Tästä ensimmäisestä, kun sä tutustut tämä mun kokeilu pihimaa, niin tästä tulee pihinakso. En tiedä, että mun pitkä pisi, mutta siis kun viispäivä meni. Tässä minun ja häkki on, niin jos noika on jää niin häät. Mene, mene, kiikos, mene sin. Siinä meni ensimmäinen päivä. Tai oikeastaan ei ihan yksi peli auka uutta peisaa. Aukekaa kaksi uutta peliä. Tiedätkö, on FIFA toisen pelin videossa. Avaan saa aika vaipakin. Ehkä ei ole pakko saada kyllä. Ovi on jukossa. Aina me mennään tuonne pauhiin. Vaikka mä koneekin. Toinen päivä on. Ennen kolme päivä. Me östuä. Voi vittu, näkikö se mut? Ei nähnyt. Kävi näkikin, mutta se on oltava aika tossa. Moi moi, okei, ei nähnyt. Ei nähnyt oikeastaan vaan. Mä sanon kapa, että tämä on kyllä hyvä peijopu. Nyt. 5 4 3 2 1 Anus. Noniin. Sama paikka. Sama paikka. Ei oo budisti. Päivä 3. Mä kokeilen tässä ensin, jos vai yhden kerran.